Moikka! Mä oon Hannuksen Mia ja toimin Sapuella yrittäjänä. Ja mä omistan Passatin Jumaliemen sekä Kouvolan sitten Manskin ja Veturin ja sitten Helsingissä Jätkäsaaren Sapuelin. Nyt me ollaan täällä Passatin Sapuissa. Ja tää on nyt tässä ensimmäisessä kerroksessa keskellä kauppakeskusta. Ja me aloitettiin silloin 2009 tuolta toisesta kerroksesta, mutta sitten 2018 vuonna päästiin muuttamaan tähän ensimmäiseen kerrokseen ja uudella ja raikkaalla ilmeellä. Tosiaan joo, tämä korona on tietysti semmoinen aihe, joka puhuttaa ympäri maailmaa ja valitettavasti se on myös vaikeuttanut sitten meitä yrittäjiä ja kaikkia muitakin tietenkin, mutta sen verran halusin kertoa tähän, että meillähän on nyt ketju tehnyt tuommoisen etätilausmahdollisuuden. Eli meillä on jokaisessa puheessa mahdollista tilata tietokoneen kautta ja, tai netin kautta ja sitten maksaa siellä ja vain sitten noutaa täältä meiltä. Sekä sitten meillä on Helsingissä sekä Kouvolassa toi Foodora ja Bolt, jotka toimittaa kotiin herkkueväät sitten meiltäkin ja heti vaan kun saadaan tänne Kotkaan, niin ilman muuta otetaan. Et siihen asti houto onnistuu tilausnetin kautta ja tietysti normaali tapa myös, mutta Foodora ja Voltia odotellessa. Joo, ja tosiaan kun meillä ei sitä kotiinkuljetusta ole, niin silti on ihan turvallista hakea täältä eväät mukaansa tai syödä vaikka paikan päälle, että asiakastilat ollaan aina sitten harvennettu tai asiakaspaikat siihen määrään, mitä on hallitus asettanut rajaksi. Moikka! Mä oon Sukveissa töissä Kotkan Passatissa ja mä päädyin tänne töihin, kun mä halusin jotain lisätekemistä arjen keskelle ja mä käyn tällä hetkellä lukioon itse, niin sitten mä teen yleensä iltavuoroja. Täällä on tosi kiva olla töissä ja hyvät ja hauskat työkaverit on plussaa. Ja sit se on kiva, kun itse pystyy myös silleen sanoa omia mielipiteitä, että milloin haluaa työvuoroja ja täällä on tosi ymmärtäväistä porukkaa. Moi, mä oon Veera ja mä oon täällä töissä lukion ohella. Ja on ollut ihan kiva, että on pystynyt niinku yhdistämään koulun ja tämän työn. Tai ennen tätä ei ollut niinku kokemusta tämän tyyppisestä työstä tai tällaista asiakaspalvelutyöstä, mutta täällä oppii sitten kaiken tarvittavan. Tervetuloa herkuttelemaan.